viikko-ohjelma on paras luoda myös tältä asiakassivulta, koska silloin se on suoraan tälle asiakkaalle käytettävissä. Ja nyt ennen kuin aletaan luomaan viikko-ohjelmaa, niin mä piilotan täältä pari harjoitusta, mitä minä en sinne halua, eli nuo pois, niin sit se ei ehota niitä, ja on paljon selkeämpi tehdä ohjelma, kun siellä on vaan nuo, mitkä haluaa sinne. Luodaan viikko-ohjelma, ja ensimmäisenä ohjelman nimi, uusi ohjelma. Jos haluat linkillä sen lähettää, niin tuohon laitetaan koodi, mikä voit sitten, että se luo sen linkin, ja voit kopioida ja lähettää asiakkaalle. Aina kun mä alan tekemään viikko-ohjelmaa, niin mä otan tuon näkyy asiakkaalle täpään pois käytöstä, niin sitten tässä muokkausvaiheessa ei vielä mene se sinne näköiselle ja voit tarkistella se kaikki valmiiksi ennen kuin se laittaa näkymään tai ajoittaa näkymään. Ja kaikkein järkevintä on aloittaa sillä, että jos haluat, että viikko-ohjelma on niin kuin viikosta 28 eteenpäin, niin käydään muokkaa tuonne tuo viikko 28, mutta mä pistän nyt tuo viikko 27, niin siinä näkyy sitten kaikki oikeat viikot siinä esimerkissä, mitä nyt katsotaan, eli viikko 26 alkaen tämä viikko-ohjelma on. No 27 viikostahan minun sen piti kyllä laittaa. Nyt se on viikko 27. Yleisiä ohjeita, no siihen nyt voi kirjoittaa mitä haluaa, ei ole nyt tässä mitään tärkeää sanottavaa, niin ei laiteta, mutta lisätään harjoitus tuonne ensimmäisenä, ja sinne me halutaan vaikka tuo PK, niin otsikoksi mä laitan aerobinen, tuota ei tarvitse laittaa, jos ei halua, mutta se nyt siellä on. PK-lenkki, voit lisätä siihen kommentteja, jos haluat. Sitten tiistaille laitetaan venyttelyt, kehonhuoltoa, ja sitten nämä kehonhuollolliset mä yleensä otan pois käytöstä, ettei näytä aikaa, koska silloin se lisääntyy. Jos se on tuo huomioisen harjoitusmäärässä, niin sitten siihen suunnitelmaan näkyy, että paljonko sitä kokonaisaikaa viikossa on, mutta tuota me en itse halua laskea siihen niin kuin kokonaiskuormitukseen matkaan. Sitten laitetaan vaikka keskiviikolle lepopäivä. Ei haluta, että se näkyy se aika-arvio siitä. Ja torstaille lisätään kuntosalitreenihän meillä tänne oli, eli uusi harjoitus, salitreeni. Se taas näkyy siinä, että huomioi harjoitusmäärässä. Pistetään, ei tästä nyt kovin järkevää tuu, mutta tänne nyt vaikka toisen kerran vielä tuo salitreeni näkyville. Ups, se saa näkyä. Noin, nyt meillä on 1 viikko valmis tässä. Ja sitten tässä vaiheessa sen voi vaikka käydä katsomassa, miltä se näyttää asiakkaalle. Eli tuommoinen se on salitreeni. Tuonne ei näköjään lisättykään salitreeniä. Noin. Nyt se on lisätty sinne. Niin nähdään, että no niin, nyt tässä on 1 kokonainen viikko valmiina. Sitten kun 1 viikko on valmiina, niin mennään tuonne ja lisätään 3 viikoksi. Me oltiin tehty progressiota siihen, niin nyt siinä on 3 viikolle progressiivinen. Jos haluat jatkaa näin 3 viikkoa vaikka eteenpäin, niin nyt se näyttää sen viimeisimmän viikon, eli se viikko 3, mikä siellä on, niin se näkyy tuossa jatkuvasti niin kuin eteenpäin. Tallennetaan ja sitten katsotaan täältä harjoitusohjelmasta. Eli viikolla 27, 28, 29 progressiota tulee ja se näkyykin täällä automaattisesti tuossa asiakkaan niin kuin harjoituksen kestossa ja sitten siitä kun jatkuu, niin se pysyy samana. Ja täällä myös tulee suunnilleen viikon harjoitusmäärä, paljonko siinä kestää. Ja sitten siinä pystyy vähän katsoa tuota prosenttimäärää, paljon se kasvaa suhteessa viime viikkoon tai väheneekö tai pysyykö samana. Eli jos siellä on koko ajan jotain 30% nousua, niin se voi olla jo vähän semmoinen riskiä nostava tekijä, että yleisesti sanotaan semmoinen 10%, 15% saattaa olla hyvä kuormituksen määrän lisääntyminen viikossa. Noin, tästä pystyt katsoa nyt tältä se ohjelma näyttää ja sitten mä vielä haluan laittaa sen, että siellä näkyy viikko kalenterin mukaan, eli näkyy se nykyinen, edellinen ja seuraava viikko. Katsotaan vielä se. Eli nyt mennään asiakasnäkymään, niin näkyy miltä se asiakkaalle näkyy. Ja viime viikolla ei ole ollut ohjelmaa, siinä ei näy tämän viikon ohjelma ja pystyy katsoa seuraavan viikon ohjelma jo valmiiksi. Sitten kun asiakas niitä merkkailee tehdyksi, niin sä pystyt tästä jo nopsaan katsoa, että mitkä treenit on tehty. Ja sitten sieltä harjoitteluseurannasta pystyy tarkemmin katsoa sitä harjoittelua. Noin. Nyt me on tehty tämä ohjelma, mikä me halutaan.
näkyville alkaen vaikka tuosta 28. päivä, viikolta 8.28, ja kun siinä oli 6 viikkoa eteenpäin tehty, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, tuohon asti siinä on ohjelmaa, niin laitetaan, että se menee silloin sunnuntaina kiinni. Tallennetaan, ja nyt se muuttuu tällaiseksi, ja täältä pystyy katsoa 6.7. alkaen se tulee aktiiviseksi, eli silloin se tulee sinne asiakkaan ohjelmistoon näkyville. Semmonen on tämä viikko-ohjelman teko tässä. Että suht näppärästi kun tietää mitä tekee, että aina kannattaa ensin tehdä se yksi viikko valmiiksi, sitten vasta lisätä viikot, niin sulle ei tarvitse jokaista viikkoa tehdä erikseen ja sitten se progressiokin tulee siihen automaattisesti.